Tervetuloa luentoon aiheessa vuoden 2011 Anninsarja ja sitten Antti Kostreille sekä Kostreen hahmovalinnat yleisesti. Minä olen Porvajaisen Maria Ilona, Sirkkainen nimimerkillä Eveaaleja. Jos nyt jostain tiedätte, niin ehkä Ilona Kostreen roolista. Luento alkaa, meillä on varattu 75 minuuttia. En voi ottaa puhua ihan niin pitkään. Säästän teille kommentoinnin mahdollisuuksien loppuun myös. Jos tulee jotain kysyttävää tai kommentoitavaa mediassa tämän aikana, niin kättä pystyy, niin minä kyllä opettajan refleksiä teille annan puheenvuoroa. Jos ette halunnut konsorttia kokonaisottia, niin voitte odottaa ne kommentit ja kysymykset sinne loppuunkin asti. Mutta sen sijaan heti pitää kommentoida, jos äänen tai näkyvyyden kanssa tätä ongelmia, jos ei kuulu, toivottavasti nyt kuulu, tai jos ette laitetta selvää tai muuta, niin silloin kommentoitava. Tai jos niin alkaa kuin sakko, niin sitäkin sopi sanoa, niin ei sitten tulkoon teille, mitä se ei tee muuna. Ehkä. Tosi kyllähän sitä kaikki ymmärtää. No koska kaikki itseään täynnä olevat luennoitsijat ja luennot alkaa sillä, että miksi tämä luento, että täällä on yksi syy, niin tämäkin. Täällä itse asiassa useampikin syy, minkä takia tämä aiemmin tämmöiseksi muotoutui. Ensimmäisenä minua itseäni internetissä jatkuvasti raivostittavat ketjut ja kommentit. Tässä ei nyt ole siis todellakaan pahinta. Eli ihmisten kyvyttömyys ja itselleen kossottavia hahmoja. Onko se teille, että on meillä ihan virkistävää se, että joku kertoo, että hän on ottanut kivan Anninsarjan ja siinä oli semmoinen hahmo, joka olisi ihan semmoinen, mitä sä tykkäisit kossota. Silleen silloin tällaisen. Sen sijaan tuntuu, että osalla ihmisistä on ihan täysin mahdottomuus itse miettiä, että mitä mä haluaisin kossata tai mistä mä löytäisin semmoisia hahmoja, että mä saataisin niistä ykää. Ajattelin, että tässä on ollut ihan helpottaa tilanne. Mä näytän teille paljon kivoja kyviä. Ne voi näyttää kivoilta saada innostua niiden kossaamisesta. No, toinen motivaattori tähän tuli tästä Desukonin ehkä ihanimman pojalta ohjelmista vastaava Valterilta, kun mä Irkissä manailin lasteiksille fanin suhtausten kautta. Tuomis kirjoitseli hänen kaikkineen kommentoi, että mitä? Laittava cosplayja animeen. Ja jos olisin voinut vastata tähän yksiselitteisesti, että kyllä katsova, niin tällä luennolla ei toki olisi ollut minkäänlaista tarvetta, kun toista kaikki on nähneet viime vuoden saaret ja tykkäisitte niistä ja cosplayitte niistä paljon. Mutta mä pystyn vastaamaan tähän vaan, että no, joo, osa katsoo animeen, osa katsoo aika vähän animeen, osa pelotieteilijä, osa katsoa länsimaista viitettä, sitten osa vaan cosplayia. Ja tähän samaan viittasi myös Desukasten isäntä, kun Mika Paravin Valkonen, joka pitää kilpailevaa ohjelmaa tällä hetkellä tuolla toisessa salissa, kun syksyllä sanoi Desukasessa, että hänen näkökulmassaan näyttäisi siltä, että cosplay-harrastajat ja anime-harrastajat, niiden välillä on selvisi tuossa entistä isompi kuilu. Sen sijaan, että cosplayja olisi anime-harrastajia, jotka cosplayja on hahmoja, niin ollaan niin ennen muuta cosplayjaa. Katsotaan anime, jos katsotaan. Ei välttämättä katsota ollenkaan. Ja tätäkin voi ihan miettiä, että mä oon koskaan nyt sattunut mulle 2011 katsomaan näitä paljon anime itse, että mä ihan mielellään sitä kerroksen cosplayja ja tarkoittaisin, minkälaisia sarjoja siellä on. No, mä olin totesin, että no joo, 2011 vuoden sarjojen kertominen pelkästään olisi ihan uskomattoman tylsää. Te kaikki osaatte käyttää Googlea, te löydätte ne kaikki sarjat, mitkä on kuvattu kyllä netissäkin. Niitä on jotain rikosta. Ehkä se korjautuu. No niin, se on vain yksi vai. Eli kun mä rupesin katsomaan tätä sarjaa, mä huomasin päätyvän hyvin nopeasti miettiä, että se syvällisiä cosplay-asioita siitä, että miksi ihmiset kossaa tiettyjä sarjoja ja mitkä asiat hahmoja vaikuttaa ja tosi hyvin. Asioita, mitä ei ole ihan tarkoitus tässä käsitellä alun perin. Joten sen takia mä päädyin tähän kahtiajakosuuteen, että mulla on tässä kaksi teemaa. Jos te tulitte kuuntelemaan vaan syvällistä burgerantia vuonna 2011 sarjassa, niin sori, olette pikkasen väärässä paikassa. Mä puhuin hahmovalinnoista ja siitä, millä tavalla se cosplay ja se hahmo ja se sarja mahdollisesti liittyy toisiinsa vai liittyy mitenkään. Mä kahta teemaa mä käsittelen tässä silleen sulavassa epämelskana, koska muuten olisi se vaara, että mä päätyisin puhumaan 60 minuuttia
hahmovalinnoista ja siitä, että voi ei, jos sulla on päävapallinen mennä, niin saa sen kossata. Ja sitten kävi sen pari sarjaa minuutissa tai toisinpäin. Lyhkäänlaista sarjoja ja sitten hahmovalinnoja. Tai jo välttämättä loogisin etenemisen rakennelmä myönnän käyttäneen ihan pöhköjä asensiltoja jossain kohtia, että kuinka tämän sarjasta onkin hahmovalinta juttuun, mutta koittakaa jostain mukaan. No, miksi mä puhun animesta täällä? Tuossa on mun kenties lemppari cosplay-blogistani pätkä siitä, miten väärin on, että Frostbiteissa ei voi muut kuin anime- ja manga-hahmot osallistua kilpailuun, että sehän on suorastaan rasistista, että ei länsimaiset hahmot saa osallistua. Mä ihan tätä samaa vikkaa käytän tällä luennolla, puhutaan animesta. Koska jos jossain voisi olettaa, että yleisöllä kiinnostaa nimenomaan sekä cosplay että anime, niin se lienee täällä. Mulla ei ole itselleen mitään länsimaisia hahmoja vastaan, cosplaya niitä vähintään yhtä paljon kuin anime-hahmoja, mutta täällä nyt keskitytään vaan animeen. Tossakin tekstissä nyt vedotaan siihen, että cosplayn juuret on Yhdysvaltain sivitapahtumissa. Eli vähän ei ole näkö cosplayn historiasta ihan näin ammatinkin puolesta, mutta jotta se ei ole kyrsää, niin saatte kuvan. Cosplaya katsotaan alkaneen 1980-luvulla nimenomaan Yhdysvaltojen skifikoneista, tai tässä niitä niin kuin fetisteistä, näiden pukuilusta, ja sieltä sitten hyppäsi Japaniin, josta se kantaa uudestaan länsimaan esimerkiksi Suomeen. Eli suomalaisen cosplay-harrastuksen juuret on nimenomaan siellä Japanin puolella, ei Yhdysvalloissa, se on tuonne jonkun kautta. Ja tässä siis mä ihan perusteltu, että on nimenomaan animesta cosplayn kohdalla, vaikka nykyään myös länsimaisten pukujaminen on suosittua ja ihan yleistä. No, kuinka moni teistä on katsonut jotain viime vuonna ilmestynyttä anime-sarjaa? Käsi ylös. Mä tiedän, että osa teistä miettii, että olikohan sarja viime vuonna tai minä vuonna se nyt oli. No, koska Wikipedia on lähteistä luotettavin. Tuossa on Wikipedian listaus vuoden 2011 anime-kategorian alle, se on 144 sarjaa. Näitä teidän tarkoituskaan nähdä, mutta pikkasen näyttäisiin, että kuinka isosta määrästä sarjoja oikeasti on kysymys. Sille muutama. Eli laskettavasta riippumassa noin 140 anime-sarjaa alle viime vuonna. No, niin. Ihan näitä Qubia on täällä. Useampi Qubi on katsomassa, että tänne on aina pelottaa ennen sopimuksia teidän kanssa kyllä. No, mä lupaan mainita näistä about 10% tällä luennolla. Eli kuten sanoin, jos pelkästään niistä sarjoista voitte kuulla, niin käytetään itse kuulleen. Meillä siihen alun perin pois tästä sellaiset sarjat, jotka ei ole loppunut tänä vuonna. Eli niitä on toinen alkanut vaikka 11. Ja jatkuu edelleen tätä sinne pois, mutta huomasin äkkiä, että siellä on Koskeen kannalta aika monta tosi oleellista sarjaa, mutta enpä nyt tehnyt semmoista aikarajausta. Aika monet teistä oli katsonut jotain, koska suurin osa nyt ei välttämättä ole katsonut kaikkia sarjoja, mitä tässä esittelen, niin ei huolottanut isoja spoilereita ei ole tulossa. Mä keskityn enemmän nyt siihen hahmodesignin, semmoisen pitkäpuoliseen esittelyyn, mainintaisi nimenomaan se, mitä se antaa, että Koskeelle. Eli en vielä tiedä, kun sitä katsomisella jos joku sarja on teiltä näkemättä. Ja pakko myöntää, että tälle luon tekemisen jälkeen. Sori pojat, mä nyt väkisin tässä ehkä enemmän keskityn naishahmoihin. Tai naisen näkökulmasta tätä asiaa tarkastelen. Palaan tähän crossplay-asian kyllä tässä myöhemminkin. Ja niin kuin sanoin, mä päädyin aika sellaisiin syvällisiin pohdintoihin tässä välissä. Niin kuin miettimään, että mitä cosplay on. Mä kevyt aihe. No, mä itse joskus määrittelen sen suhteen näin. Mahdollisimman tarkan jäljitelmän tekeminen puusta tai asusta suvuissa kuvallisen lähdemateriaalin pohjalta. Tekniikasta ottaen se on voidaan, se on suvuissa tai kuvallinen, koska voidaan puhua sitä, jos kirjassa nyt on kuvailu se hahmo hyvin. Ja sen mukaan tekee sen kuvun, niin onhan sekin nyt cosplaya. Sitten ei välttämättä tarvitse olla kuvallinen kanssa lähteen. Mutta tekniset on tosiaan. Laitaisin jo vaan teknisesti aika hyvää näköistä cosplaysta. Mutta eihän cosplaya ole pelkästään tätä. Se on jotain ihan muutakin.
jonkin sarjan tai hahmon fanittumista. Se on sitä, että sä tykkäät joku hahmo tai sarja on sua sykähdyttänyt, jos haluat näyttää muillekin, että tästä mä tykkään. Ja tää on mun mielestä se, mikä pitäisi olla, niin kuin se kuvakin. Ei välttämättä fiksisti niin täydellistä asua. Ei välttämättä saattaa, että mä löydän hakusanalla fail cosplay. Mutta siis tossa näkee sen, että aivan varmasti on hahmot ja on sarja näille ihmisille tärkeä ja rakkaus, sen takia mä haluan sitä muillekin näyttää. Ja tää pitäisi olla mun mielestä, taas mun mielestä. Mä sanon yhden kerran, että tässä luennon esitetty mielipiteet ovat komia, niin he eivät vastaa mitään mikään edustamani yhdistyksen tai konin tai muun virallista kantaa. Mun mielestä pitäisi olla se pohja, mihin lähdetään rakentaa. Se oma halu ja se fanitus, se tykkää siitä sarjasta tai sitä hahmosta. Ja tämän päälle lähdetään rakentamaan se, että haluan kehittyä siinä ohjelussa tai käsityötaidoissa tai haluan saada muiden kanssa nähdä, kello on paras joku haluun. Saada tosiaan kavereita cosplayin kautta, jotain muuta. Mutta pitäisi kaikki tulla nyt tästä tämän pohjalta. No niin, mä tiedän siellä osa miettiä jo pienissä päissään, että onko sitten nurinkurista, että mä pidän tämmöistä luentoa, joka näennäisesti näyttää siltä, että katsellaan kivoja kuvia ja sitten innostutte niiden kivojen kuvien pohjalta tekemään kuvia. Että pitäisi saada sitä hahmosta mitä? Ei. Mä luonnonvaroituksena ei ole saada ketään teistä tekemään kuvua tutustumatta siihen sarjaan tai siihen hahmoon. Ihan rehellinen tavoite tässä on vaan saada tehdä toinen animeja. Niin, mä kerron sen nyt jo tässä vaiheessa, ettei selvästikään epäselväksi. Tämä on yksi asia, mikä mä oon erityisesti jurttiinissa, mitä mä nyt osaisin kehittyissä. No esimerkiksi animeketju on hyvä esimerkki siinä mielessä, että siinä mielessä pyydetään, että kerro joku muutamia sarjoja, mistä sä tykkää. Että sitten joku muu voi suositella jotain hyvää sarjaa. Jos ihminen luettelee sinne noin niin se 5-10 suosikki animeaa, niin mulla on hyvin suuri kiusaus, että painaa sitä rekrylappua, että no, oletko ajatellut, että postaisit jotain näistä sinun suosikkisarjoissasi. Tämä on sun mielestä se looginen lähtökohta, mistä niitä hahmoja lähdetään etsimään, mistä, mitä rupeaa sitten tekemään. No, kuten sanoin, tämä myysi tämmöisiin pohdintoihin siitä, että voiko postaita harrastaa väärin. Tässä on muutamia ihan tällaisia väitteitä, ajatuksia, mitä saattaisi cosplayajilla olla. Jokaisessa harrastuksessa on jossain vaiheessa, siellä on halunnut ja teillä on nähtä ja kuin hahmosta 5. Tulee se, kuka harrastaa parhaiten, kuka harrastaa oikein. Kenenkä harrastui jollain tapaa parempi kuin se toisen? Oletko sä harrastanut isimpään? Oletko sä tehnyt eniten pukuja? Oletko sä kisannut eniten? Oletko sä voittanut eniten? Ja puhutaan just siitä, että onko se jotenkin huono tossa, jos sä teet jotain tietyllä tavalla. Niin, onko se nyt keltään teistä pois, jos joku käyttää kirkkorilla ostettuja vaatteita? Haluaa osoittaa sitä omaa faneuttaan sillä, että tukeutuu. No ei nyt välttämättä täydellisesti vaan usein. Mutta sinne päin. Ja haluan näyttää julkisesti sen, että hei, tästä mä nyt tykkään. Jokainen kosseja ei halua olla paras. Ei halua kisata muille vastaan. Haluan pitää hauskaa. Haluan näyttää sitä fanelta. Haluan hengätä kaveriporukossa ja puhua kanssa. Niin monesti, varsinkin internetissä, tätä yleisesti tuomitaan kovasti. Että se on jotain pakko olla täällä. Mutta eihän se ole keneltäkään pois, jos joku näin tekee. Mainot, missä mä itse niin kaikki muodossa ihan täysin ok, mutta tehdään vaan nättejä, pukuja, hahmosta 5. Tuo on ainut, mikä mä itsellä niin pois. Koska mulla on mielestä, se olisi pois minulta. Se, että mä näin jonkun suosikkihahmo konissa ja sitä näin fanita, se joo, sä olit tajun ihan ja oli tosi kiva, kun se tykkäsit säkin siitä yhdestä jaksosta, josta sille mä puukasin tämän kuvan. Silloin mä itse koen, että se vähän syö mun harrastuksesta, jos mä pääsen keskustelle syvällisiä siitä. No, nostetaan yksi kissa pöydälle ja niin. 2D ja 3D on eri asioita. Te ette ikinä, milloin vaan, koskaan näytä täysin animehahmolta. Siis, mä aivan toivon, mutta se on vaan mahdottomuus. Se on mahdoton asia.
asia. Siis tässä on hyvä esimerkkikuva siitä, että se on tosi hyvän näköisen cosplayer. Siis nää, mä olen myös monissa maassa, niin kaikki on wow. Ihan mikä on näköisen tytökin. No sit kun me aletaan piirtämään, niin se näyttää, niin eihän ne nyt näytä noilta anime-hahmoilla. Ihan sama miten laiha, tai isotissinen, tai kaunis, tai kuuma, tai mitkä sä oot. Niin maailma ja anime, kun ei nyt vaan ole realistisia tapoja kuvata ihmistä. Ne ei näytä realistisia. Te ette voi näyttää tuolta. No, tämän oivaltaminen jossain vaiheessa cosplay-kuvansa mielellään aikaisin säästää teiltä mielenterveyttä ja hermoja yllättävän paljon. Koska jos te vaan aina pyritte tuohon, niin kyllä itsette monet hymyilevät itseksenä. Viimeistään sitten katsotte niitä hyviä itsestään sieltä konissa ja ei nyt jotain ei tiedä. No Eka-sarja, missä puhutaan, on yksi Kenan-sarja, joka on noussut cosplayin suosioon. Eli Aino Exorcist eli Blue Exorcist, joka, no, voitte huomata itse kuinka monta hahmoa tuolla jo näitte täälläkin konissa. Tää on enemmän semmoinen toimintasarja, suuren budjetin sarja, poikien sarja, jaksoja 25, manga jatkuu edelleen. Tän animeen, no ehkä kytyrytys vähän siitä, että minkä takia anime tehtiin tässä vaiheessa, kun manga olisi vielä jäljellä, olisi pitänyt jo niin mahdollisesti, mitä se manga tuo vielä tullessaan. Cosplayn puolella hahmot on ihan mielenkiintoisia, ja juonin kannalta se, että tämä käsittelee uskontotematiikkaa, eli tässä päästellään demonia vastaan. Tässä on saatanan poika, joka tahtoo päästä manaajaksi. Tämmöistä se on sarjana mielenkiintoinen. Ja no tässä nyt ehkä tätä kyseistä yksilöä minä itse olen tuolla 4 kappaletta jo tässäkin monissa. Eli tämä on noussut kossalien suosioon. Selkeästi täältä myös löytyy bikinipeikejä, jos haluaa sellaista postata. Mut miksi mä nyt otin tän ekaksi, kun tää näyttää, että tää on selkeästi nouseva suosikki. Oikein siellä pätkiä. Herra Jessus, Aano Exorcist kossaa ja tulee tuon liukuhihnalla. Ja siinä, näähän nyt kuo paskat ja vastaavat vähän liukuhihnalla. Hienoa, että nämä ärsyttävät massasarjat vaihtuu. Nyt näyttää, että Blue Exorcist on kodin suosittu. Onhan se ärsyttävää, kun joka puolella on puro vastaan kossaajia. Meillä on minä hieman vaihtelua, että näkyy on niin, että vastaan näitä tämän sarjan kossaajia. Tämä on siis taas lähteistä tuotetta, koska se siirrät talleen keskusteluun. Cosplayat suosittua sarjaa. Sä olet huono cosplayaa. Kaikille on varmaan termi massa-cosplay sitten ihan tuttu. Puhutaan siitä, että kun joku sarja on massaa, niin joku niinkin cosplayaa sitä. Voi ei, mitä teet? Tekeekö suosinnon sarjan cosplayaaminen nyt toisaalta huonomman ihmisen? Ei varmasti. Tekeekö se, että valitette sellaisen sarjan, josta kukaan ei ole koskaan kuullutkaan sellaisen hälyttävimmän sivuhahmon, joten nyt teissä on paremman cosplayaa? No, mutta se on jännä, mitä ihmisessä tarvitsee olla tekoja ja asian keksimisessä. Ja samaan aikaan hän myös liittyy se, että suosittu sarja ja kaikki cosplayat on jollain tasolla huomionhakuisia, niin totta kai se sarja on suosittu, niin siitä pyydetään paljon kuvia. Se näkyy, että mun mielestä koko ajan säätetään, että nämä kukaan on tosi kiva. Mutta sitten jos se on liian suosittu, niin no sit se taas menee sinne massa-cosplayn puolelle ja voi ei, cosplay-mainio on ikuisesti tilanne. No siis tää nyt ihan nyt vielä tää Rot ja Exorcist on pientä, voitaisiin kontoida, että oli ihan Naruto. Niin kun jos puhutaan oikeesti niistä sarjoista, mitä cosplayaa kaikki ja mitä näkyy jatkuvasti. Tästä saisi varmaan ihan oman luen aineensa siitä, että miksi tietyt sarjat oikeasti nousee niin suosituiksi. Itse mä olen joskus sanonut, että mä itse teen aika paljon sellaisia pukuja, joita ei kauheasti näe koneessa, hahmoja, joita ei kauheammin välttämättä tunnista. Ja mä en sinne välttämättä yritä olla hipster. Mä myön ihan suoraan, että yksi on se, että jos mä teen sen hahmoja, joita tosi mainitun possan,
niin sitä aina verrataan sitten niihin muihin bossaihin. Mä saan olla huono, kun mä teen. Mutta jos mä teen semmoisen hahmon, että kukaan Suomessa ei ole ikinä koskaan yksityinen henkilössä, sekin on postannut tosi huono kuvan, niin kukaan ei voi olla varma, että jos mun saamat on hankinossa, tai se tarvii on vähän väärä, tai muutenkin, että se ei näytä sillä niin hahmoltaan, niin se ei kukaan huomaa sitä. Mutta jos mä oon katsonut sitä 2 vuotta joka komiksi, että ihan samaa hahmoa, ja tuijotelen kuvia netissä, niin ne virheet paistaa sieltä paljon paremmin. Tää siis myönnän minä valtioiden välillä näitä massasarjoja. Mistä päästään sitten toiseen hyvin suosittuun sarjaan? No monopuolen ehdotus vuoden 2011 sarjoista pitää sanoa se yksi, joka kuuluu yleissivistykseen, niin se on Madoka. Se näennäisesti taikatyttö genreilevä, mutta genrejä kuitenkin selkeästi rikkova lyhyt sarja. Hän katsoo ihan lyhyesti yhdessä päivässä ja sitten itkee vähän. Se on ihan. Sanotaan, että viime kevään sanoin puhutuin sarja. No koko vuoden sarjoista, siitä voin mä kiistellä, mikä oli 2011 vuoden sarjoista se tärkein tai se hienoin. Madoka on ehkä kritisoitu sieltä, että se juoni on vähän kikkaileva, se ei välttämättä kestä kovin monta katsomiskertaa. Ekalla kerralla se kyllä iskee taatusti ihan kun täysin jos yhtään tämmöinen aiheessa tuli tässä kiinnostumaan. No cosplayn puolellahan tämä on aivan huippusuosittu sekä Suomessa että ulkomailla. Tuossa nyt kuvaa sarjan hahmoista. Ja nyt mä otin tämän kuvan tähän ihan pikkuseksi, että nehän näyttäisi kaikki tämmöisiltä söpöiltä, lyhyiltä tytöiltä. Mutta taas kuvaan tähän sitä ulkonäköasiasta. Eli onko sillä omalla ulkonäköasiasta yhtään mitään väliä? Mä nyt sanoin, että se on 3 eri asia. Te ette tule näyttää tätä omaa hahmolta. Mutta onko sillä mitään väliä? No. Mä tekisin mieli sanoa, että ei. Onko hirveä joku kysymys? No semmoinen, että jos pyrkisi, että se näyttää itselleen luonnolliselta. Joo, todella hyvä. Näyttää itselleen luonnolliselta. Kyllä, se on ihan mahdollista. Mun mielestä aivan tärkein asia on se, että jos sä itse tykkäät tuollaisesta siinä kuvassa. Koska se näkyy. Että jos sä oot epävarma siitä, että jos sun selluliitti näkyy vähän sen lyhyessä hameessa tai sun tissit on ihan pienet. Tai voi ei, kun sun enää on väärinnollinen. Niin se näkyy sen sun olemuksessa ja se näkyy kaikille katsojille, että tuossa on joku minossa. Vaikka se puku olisi ihan täydellinen. Se, että sä oot itse tietoinen siitä, että sä et sovi sinne hahmoon, niin on se pahin kompastuskivi. Mun tekisi mieli vastata tähän oikeasti, että onko oma ulkonäössä mitään väliä. Ei sitä ole. Jos sillä ei ole itselleen väliä, ei sitä sitten ole. No, niin. Se tietysti riippuu siitä, että kenenkä mielipiteitä tässä kuuntelette. Jos se riittää, että olette itse tyytyväinen, niin silloin sillä ei ole väliä. Jos teet yhtään eksytte internetin keskustelupalstoille, voi että vahingossa kannattaa lautaa tai muuta, niin ja annatte minkäänlaista arvoa siihen, mitä siellä sanotaan, niin silloinhan sillä on väliä. Yhtäkkiä näette ja tyttöhän kanssa on kossa tämä nätti tytö, mahdollisimman lähet ja isot isot, no paitsi että sillä on pieni isot, niin sitten se on ihan pahinta, jos on isot isot ja tytöllä. Että on sillä ehkä kuitenkin, jos te annatte muiden mielipiteiden vaikuttaa. No niin, että tuon näyttää kirjoitahmolta. Hyväksykää sen. Sori, näin se vaan on. Mielikkeinen mielipiteellä väliä. Cosplay ja ulkonäköpaino on sellainen asia, että se herättää niin hirveästi tunteita, kun aina puhutaan siitä, että ihmiset paastoo ennen 3 viikkoa ja syö mitään juhlaa tai vettä. Ja nyt mä näytän paljon paremmalta tässä kossissa ja on tosi terveellistä heille. Jos se cosplay motivoi ihmistä kohottamaan kuntonsa, käymään lenkillä, sitten kun saamaan itsestään paremman fiiliksen omasta olemisesta, niin hei, tosi hyvä juttu. Kyllä mä ihan kuntosalin korjattu vuosi sitten. Ihan silleen, että mulla on ensi kesänä kossikunnossa. Niin, ei puhuta sitä monta kertaa se kävi. No se oli yksi motivaattori, se on ihan hyvä asia. Ei siinä mitään. No sitten jos se cosplay aiheuttaa sulla kauheita stressiä, ulkonäöstä, sä paastoit ennen monia, ahistut ja sä oot ihan tuskanen. Pahimmillaan tietysti tässä voidaan tehdä sitä päivänä, että cosplay on, että voi syömishäiriöt, kaiken pahan alueen juuri, kaikkien nuorten naisten, no miksei miestenkin. Koska ei ne miehet ole yhtään selveämmästi sinne piirrettyjä. Niitä nyt minä kuva ja kehon kuva ja koko käsitys itsestään menee tilalle nyt cosplayn takia, niin nyt
kukat takaisin hattuun ja hengitetään tässä rauhassa, ei nyt ihan näinkään ole. Esimerkiksi kasvulla ajattelin puhua noista Madonnan tytöistä. No tossa on kivoja kossuja ihan samasta aiheesta. Niin oikeastaan mä sanoin, että on lyhyitä tyttöjä esimerkiksi. Niin mä itse pituudesta puhuttaisin, että paino on vähän sellainen asia, että se on tosi niin kuin henkilökohtainen, antaa se vaikuttaa mitenkään. Onko se 5 kiloa enemmän kuin mitä ehkä toivoisit olla, jos haittaisit tämän bossin tekoa? Jos se nyt ei näy sixpackia, vaikka hahmot ja sanot, haittaako se nyt hirveästi? No pituustaso on sellainen, että niin kuin, mä itse olen keskiverto suomalaisista pidempi. Ja joudumalaisesti miettii sitä, että no, miltä se nyt musta itsestäni tuntuu, jos mä kostojaan hahmoa, joka on noin 20 senttiä lyhyempi kuin minä. Tossa tällä hetkellä ihan hyvältä tuntuu, ei ahdista yhtään tällä hetkellä. Osittain johtuu siitä, että mä en ole ryhmässä, mua ei voi verrata muihin. No, mä voin näyttää tässä esimerkin. Ei, poika! Tää on pakko käyttää esimerkkinä, koska mä totesin tän jo aikaisemmin päivänä. Anteeksi, kinkeli ei ole tavallaan. Mut siis, jos mä oon 20 senttiä liian pitkä, niin tässä tällä tapaa se on 20 senttiä sitten taas lyhyempi kuin se kahmo. Niin joo, tässä ei välttämättä meistä ottaa nyt niinku kuvan just niinku tolleen, että se tätä näin tiedäkään. Tässä ei välttämättä ihan välity se sama fiilis kuin mitä animessa mahdollisesti. Kiitos, voit mennä istumaan. Et sä voit aina sitä taas. Mikä on se teidän oma fiilis? Tuossa kuvassa esimerkiksi ei näyttää niitä tyttöjen pituudesta oikein, koska sanoo mitään. Ne istuu, osa ne osa seisoo. Niitä ei pysty vertaamaan samalla tavalla. Ja tässä kuvassa ei ole kikkailtu siltä, että joku olisi kalleimpana. Ja se olisi portaikossa. Aina okei, iso ihminen näyttää isolta semmoisen tosi pienen ja hennon ihmisen pinnalla, jos ei oikeasti ruveta ihan radikaaliset siirtämään eri tasoille. Mutta siinä niin pystyy kikkailemaan. Se ei ole se, että on ryhmäkosteja, niin sekään ei ole mikään selitys sille, että mä on liian pitkä, että mä voin pitää koskaan. Paitsi jos sä häiritsee tätä itteen. Se on se oikeasti aina, jos sä häiritsee tätä itteen, niin se näkyy. Että jos mä olet häiritsis, että mä oon 25 sitten, mä voit sitten peittää sitä esimerkiksi näin. Niin no, eihän mä nyt kauhean hyvältä näytä. Se on kanssa, että teistä itsestäni kiinni. Mitäs teidän omat fiilikset on? No, päästään siihen kysymykseen, mikä liittyy ja äsken puhuttuun. Milloin animesarjoja kannattaa cosplayata? Jos sä haluat olla eka, niin yleensä kannattaa pitää tosi kiirettä. Koska varsinkin nyt tänä vuonna näytti siltä, että yllättävän monesti konissa oli kohdattavissa hahmoja sarjoista, jotka oli vasta pyörimässä sillä hetkellä. Eli sarjoistot eivät ole edes päätyneet. No, ehkä itse nyt on tästä esimerkkinä, että teit se on jatkuu vielä keväällä. Niin, puhku pitää tehdä myös nopeasti. Jos tuntuu, että jotkut japanilaiset bossoja kanssa, niin ne kyllä käyttää jotain narnia varkkaampia, missä löytää ne puhut sinne samalla hetkellä, kun ensimmäisenä promokuvat tulee juuri. Mutta tässä nyt päästään taas se, että mikä ihmeen hipster tarvitsisi on olla se eka. Et mä kossasin tämän kyllä ennen kuin tästä tuli suosi. Oli ensimmäinen. Se tekee musta varmasti tosi paljon paremmat ihmiset. No, kun katsoo jotain sarjaa, niin joo, se herättää teissä tuntemuksia. Te olette ihan silleen, että toi hahmo on ihan hyvä, tuoni on paras ja mä niin haluan tätä kossata. Niin, mutta onko takuita, että se tiedys pysyy? Mulla on tässä nyt omakohtainen esimerkki Last Exile Fanista, jonka tuossa mainitsinkin. Tää on Last Exile anime itsenäinen jatko-osa, joka on tällä hetkellä pyörässä, jatkuu edelleen. Mä oon itse nyt siinä ihan semmoinen Polkenterin Legend Prince-tyyppi Liliana. Ja mulla ei ole mitään takuuta siitä, että onko tämä sarja loppuiluskauden hyvä. Gonzo on pikkasen sellainen maine, että se saattaa sössiä tämän vielä ennen loppua, niin kuin totaalisesti. Mutta niin, onpa sen perukin jo tilannut, että kai mä olen vähän sitoutunut sen hahmon sitten tekemään. Tähän liittyy myös se, että jos te katsotte animeita piirteitä, että bossa tätä hahmoa, lupaan, että katsotte sitä kyllä eri tavalla. Että mä jokainen
Fonin jaksoon silleen. Toivottavasti myös Liliana, toivottavasti ei tee mitään tyhmää. Toivottavasti ei hahmoi mut ihan erilaisia, mitä se olisi ollut, se ekan kerran ihastui. Tai sitten mä voin vaan kuvitella, että mä oon katsonut ne ekan teksut ja unohan sen, kun se tekee jotain ihan hävytöntä. No, toki tässä on erota se, että Lasteksille Fon on itsenäinen jatko-osa. Mä tiedän tavallaan, mikä se Lasteksille maailma on, mitälainen tunnelma siinä on, miten sen juoni. Niin siellä on aika helppo ihastua, jos on pitänyt alkuperäisteoksesta. Samalla tavalla kaikki oikeastaan anteet, jotka on adaptaatio jostain. Niissä on joku lähde, mihin perustuu. Ja sä pystyt sieltämään heistä, että no, sä tykkäsit mangasta, että ehkä tykkää animestakin. Tai ehkä jotain mahikset sitä tykkää. Joten silloin sä ehkä tykkäät myös tarhannusta ja sitä animesta. Mutta sitten taas, jos on alkuperäisessä animaatio, josta ei oikeasti tiedä yhtään, mihin se tulee menemään sen sarjan aikana, niin siinä on vähän eriskeistä. No, mä olen laitannut kysymyksen, että tarvitaanko vuosien harkintaa ja miettimistä, että voi todeta, että nyt tämä sarja olisi joku, tämä oli paras sarja ikinä, ja just tätä mä haluan cosplayata. Eli mä puhun sille, että cosplay on fanittamista. Se on sitä, että näytetään, että mä tykkään jostain asiasta, niin no jos sarja on ihan kiva ja se hahmo oli ihan kiva, niin onko se fanittamista? No mun mielestä on. Ei se tarvitse olla sitä, että se, niin kun se sarja oikeasti olisi mitä ikinä nähnyt parempaa, vaan se, että se jollain tapaa on tässä nyt ehdistää, että jollain tapaa on ollut sellainen, että se on herättänyt tunteita, niin se on jo fanittamista. No, jatketaan toisella suositulla sarjalla. Eli numero 6, josta tänään olikin ohjelma. No, mä huomasin tämän luennon tekemisen jälkeen, että mulla on aika paljon tämmöistä skifiä tai näissä meidän poiminnoissa. Niin tässäkin tämmöistä korvelmaista tulevaisuusyhteiskuntaa, kivoja, ihania poikia. On mua on vähän yllättänyt, miten suosittu tämä on näyttänyt nousevan kossojen keskuudessa, koska ei se nyt ihan, no joo, niin hätkönen ehkä ollut. Tämäkin alun perin, että tämä on huomattavasti laajemmasta. Siellä on kommentti. Joo, siis mitä tarkoittaa Orwell? Mä ajattelin kysyä. Joo, no niin. Orwellin. George Orwell, kirjailija, kirjoittanut teoksen 1984, joka kertoo tämmöisestä tulevaisuuden, no silloin sen tulevaisuuden tilanteessa, jossa isoveli valvoo ja kaikki on kontrolloitua. No meillä kutosessa yhteiskunta on samanlainen, kaikki on päällisin puoli näyttää siistiltä kontrolloilta ihanalta ja mitä sieltä sitten mahdollisesti taustalta löytyy. Hyvä kysymys, kiitän siitä. No hahmo designit tässä sarjassa, jos katsoo kuvia, niin ei näytä niin kauhean omaperäisen kummosilta välttämättä. No tähän sarjan liittymys, että tämä on hyvin paljon, viitteitä siitä, että tässä on jonkinlaista poikarakkautta ilmassa. Se saattaa vaikuttaa tähän suosioon, koska cosplayaajien ikä ja sukupuolen rakennat hän sanoo, että kaikki missä pojat kussa on parasta ikinä. Näkyy. Ja vaikka tässäkin nyt internet on täynnä keskustelua siitä, että no, että eihän se ei niin nyt ole mitään homoja, ei. Ne vaan kussaa. Ne oikeasti se on paljon sydämpi juttu. No, ne on niin syvällisesti ystäviä ja sitten niin kuin, te ette voi sunnata tästä, jos tämä on homoja. Niin varmasti siinä nyt on niin kuin osansa, että tämä on niin suosittu. No milloin voi olla kosteleen keskuudesta suositusta sarjasta? Kun mä oon sanonut tässä monta kertaa, että joku sarja on suosittu kosteleen keskuudessa, niin mistä se nyt näkyy? Internet tuo aikamme ihanuus. Kertoo siitä, että mistä kosteleista löytyy paljon kuvia. Kuinka monet ihmiset saa cosplayanneet, niitä kuvia on laittaneet julkisiksi vielä. Nykyään erityisesti blogit ja erilaiset pukusuunnitelmat, eli se, kun porukka puhuu jostain muusta omassa blogissaan tai siellä tallennia blogissa tai missä nyt onkaan, pitää meteliä siitä, että hei, minä suunnittelen tämmöistä ja tämmöistä hahmoa, tämmöistä pukua toteutumista ja sitten ikinä tai ei. Niin selkeästi kertoo, että joku sarja nousee puhutuksi aiheeksi. Foorumit, ryhmäkosplay-suunnitelman, eli se julkisesti tiedetään, että näytetään pitää tämä ryhmä ulkoa mukaan, kossaamaan tätä ihanaa sarjaa, josta niin paljon tykätään. No joo, se ei vielä pitänyt siinä tietysti vielä mainita. Toisaalta esimerkkinä, Madokan cosplayista komikulle, että hakusana on 143 vuotta. 143 Madokaan liittyvää hahmoa.
Ja mä rakoin kuitenkin viime keväänä tehty saari. Kertoo siitä, että se on melkoissa. Sitten tuossa taas Anikista otettuna tuossa viime viikolla huikumatta ryhmäkosplay keskustelua löytyi viime vuoden sarjoista. Mä olin ihan suhteessa kuitenkin melkoisen monta, jos 4 kappaletta löysin ja siellä kaikki muut sit oikeastaan mutta täältä. Eli kokeilemaan niin vähän Final Fantasyä. Vähän lisää Final Fantasyä. Vielä, no joo, sitten jotain huomenna valmista. Tavallaan niitä jatkuvasti suosittuja sarjoja. Tässä on kyse niin kuin internetin puoli siitä, että joku sarja on suosittu. No sitten on tietysti se, että näkyy myös koneissa. Että kuinka paljon jotain tiettyä sarjaa näkyy postleja tämän konissa. Ihan tuolla käytävillä. Silloin on jännä huomata se, että ne on sarja olisi kattonut, niin silloin tämä on tietysti bongaa paljon helpommin. Että jos ei ole kattonut yhtään viime vuoden anime-sarjaa, niin ei niitä hahmoja vaan bongaa tuolla käytävillä. Että ne ajatellaan sitten satunnäytön anime-hahmoita. Postleja-kilpailut on siinä mielessä vääristynyt suosituomuuden kertaminen, koska postleja-kisarit harvemmin valitsee hahmoja puhtaasti fanittamisen kannalta. Väitän, voin olla väärsiin, vaan yleensä kisaaja valitsee sen puhun kisaa ajatellen. Totta kai ihana hahmo, kiva sarja, mutta se myös yleensä otetaan sellainen hahmo ja sellainen puku, joka saadaan, että sillä saattaisi kisassa tarjota. Se ei välttämättä nyt ole se oman suosikkihahmonsa yksinkertainen koulupuku, vaan sitten se voi olla se hahmo, missä on kommentit, siivet ja liipu ja osia. Tässä itse on huomannut se, että esimerkiksi kaveripiiri hämää hirveän paljon sitä, että mitkä puhut on suosittuja. Se piiri tavallaan teidän keskusteluja tai internetissä teidän keskusteluja seuraa. Et jos jatkuvasti kuulette, vaikka jos on niin muutama ihminen, joka puhuu aina niistä samoista puhuista tai tietystä sarjoista, niin äkkiä tulee se käsitys siitä, että kaikki tästä tykkää, tämä on ihan kauhean suosittu. No, sitten tätä on 2 erilaista anime-adaptaatiota. Eli anime, jos on joku muu lähde kuin se varsinainen, siinä on Persona 4. Tämä on joka edelleen tällä hetkellä menossa oleva anime peliadaptaatio. Tämä Persona-sarja yleensäkin on ollut melko suosittu Suomessa ja muuallakin maailmalla. Ja Persona 4:stakin on cosplayattu enemmän animen auttamista kuitenkin jonkun verran. Oikeastaan isommissa koneissa yleensä aina näkyy joku Persona 4. Tuossa on jopa ryhmä. Tämä on peliadaptaatio, mitä on kertoo sitten pelissä. Te itse olette se pelaaja, te olette aktiivinen, animessahan te olette passiivinen katselija. Ja se cosplayn kannalta, kun ajatellaan, että olette hahmoille niin samaisuutta, jotka ovat esille, ne on jotenkin teille tärkeitä omia. Onhan se helpompi saa myös tuo hahmo, jonka seikkailla se on itse tehnyt 10-100 tuntien ajan, kun se, että sä vaan katot passiivisesti animeen. Persona 4 on hyvin suoraviivainen peliadaptaatio siinä mielessä, että siellä on samoja ääninäyttelijöitä. Se on juonellisesti, kerronnallisesti ja tyylillisesti hyvin samanlainen. No, aiheuttaa myös sen, että päähenkilö on vähän herkki ja terve, kun pelissä se on vähän semmoinen persoonaton. Pelihan on kuitenkin sanoa, että siinä ei niin kauheasti tehtävä luon, että pelaaja voisi vähän sitä itse rakentaa, niin se ei välttämättä tuon animeen väliin ihan yhtäkkiä. Toisaalta minä nyt tuossa itse en ole peliä kun ihan pikkasen pelannut, mitä esimerkiksi eilen viimeksi juttelin tuossa pelin fanin kanssa, se mikä hänen käsitys on tästä sarjasta, niin se oli, että se on paras ikinä, kun siellä niin paljon tilauksia sinne peliin ja voi sitten sinne siistiä. Ne peliä tällainen, että saa siitä varmaan kiksejä, toisaalta ne ei välttämättä sinne kauheasti uutta asiaa, se on niin suoraviivainen adaptaatio. Mutta kyllä mun mielestä peliä pelaamattomatkin tuossa kyllä nauttiin. Niin on seuraavalla päivänä, mitenkään Persona tämä oli päässä jo esim. Aasinsilta. Että onko sukupuolella väliä, kun valitsee sitä hahmoa? No, siinä on Tiffin, jonka Squall cosplay nyt näyttää neljäs. Siinähän toi. Kyllä se mun mielestä tytöys näkee, mutta kyllä se aika uskottava poika kuitenkin on. Pahoittelen seuraavaa lomaa. Tämä on siis se klassikko. Niin. Ihan on hyvät säädöt sinäkin.
No joo, no sitten yksi bonuskuva. Eli tämän sukupuoliasian liittyy selkeästi siihen, että kun cosplay-harrastajat on ihan vääristäytyneet sitä omasta sukupuolia kaavassa, että tyttöjä on niin paljon enemmän. Et crossaaminen, se että pukeudutaan vastakkaisen sukupuolen hahmoksi, on niin täysin sosiaalisesti hyväksyttävää, se on ihan ok. Se siinä jopa kannustetaan, niin odottaisin, että se on tosi suosittu. Mä itse en nyt niinkin. Olen ristiriitainen myönnän, äsken sanoit omalla ulkonäöllä mitään väliä, mutta jos te näytätte tytöltä, niin ette te nyt näytä pojalta. Niin kuitenkin niin, että mä itse crossaaminen vähän. Se itselläni ei ehkä se minun teetukoseni, mutta kiva, että sillä jotkut ihan onnistuneestikin tekee. Mutta tämä liittyen tähän. No mutta kun ne kaikki naisahmotat aivottomia tissiteipejä on liian paljastavat vaatteet, en mä halua sellaisia koskaan. Niin. No. Jos sä katot pelkästään pojille, sulla on tämä kansainvälis Anna, tämä varmaan pitää paikkaansa. Mikä? Ihania tyttöjä, kiitos Valtteri. Ratkaisuksi katoo enemmän ja erilaista animea. Sitä on niitä vahvoja, hyviä naisahmoja, on fiksut vaatteet, kivat vaatteet. Niitä löytyy aika kuinka paljon. Mutta se, että jos te katsotte kaanita sarjoja, jotka välttämättä ei ole suunnattu tytöille tai jotka on aina sitä samaa genreitä muuta, niin sieltä löytyy vaan niitä hyvin samantyyppisiä, samanluonteisia, myös saman vaatteisia ahmoja. Että niin. Naisten prostitehän on selkeästi yleisempää Suomessa ja se on tavallaan vakava bisnes. Siinä koitetaan oikeasti näyttää mahdollisimman pojalta. Niin, miesten prostitehän. Niin, näytetään todella hyvältä. Mies on ihana. Mennäänkö tonne? Mennään. Pojat, nyt. Miten sitten krautti? No just, siis sä luit mun muistiinpanoja täältä. Niin, osa pojista niin tekee sen ihan selkeästi oikeasti yrittää, että se ei ole mikään vitsi, vaan se tehdään ihan tosissaan. Mut niitä on nyt se ehkä Suomen maassa yksi. Ja sekin on nyt jo eläkkeellä. Kaksi. Hienoa. Mut se on selkeästi se ero siinä, että se, että mun mies pukeutuu naisten vaatteisiin, niin se on ehe, tosi hauska juttu. Tämä vanha juttu ei ollut tätä, ei koskaan kukaan ennen tehnyt. Kun taas nainen pukeutuu miehen vaatteisiin, niin se onkin sut niinku jotenkin vakavaa ja se tehdään tosissaan ja se on niinku ihan eri homma. Sitten sarja, josta sit itsekin tällä hetkellä kukuinen Peitsero, eli tämä kuva. Light novel adaptaatio, jonka hahmoja näkyy esimerkiksi tossa, mitä me näyttää. Tää on, no, osa tätä ei sanoa vuoden parhaaksi animeksi. Tää on tosi nätti anime. Tää on hirveän hienon näköinen. Mutta mä olin näin erityisesti tähän oli myös se, että kun puhuttiin sitä saasikon panittamisesta, niin miten paljon se hahmoa pitää panittaa, että sitä saa kossana. Että jos sä kossaa vaikka nyt personasta, vaan katsoa pelkästään anime, niin on se nyt kuitenkin, että mä oon tietysti pelannut sitä peliä. Tai jos sä kossaa Feitserosta, että on lukenut sitä, niin miksi se taas voi tehdä oikein? Niin. Jonkun mielestä. Mutta niin. Tämä on taas asioita, että no ei niitä tarvitse oikeasti pohtia. Ei tämä niin vakavaa ole, vaan saadaan kuulostamaan, mutta joku voi pohtia väliin. Tässäkin on tietysti se, että tämä on Feitserin aikuun liittyvää samaa maailmaa, niin näkyy vanha tuttu aika monelle. Tämä on sarja, on aika helppo ihastua uudestaan, helppo lähteä kossaamaan. Ja nyt täällisuussakin näytti olevan meitä semmoinen. Tämä on valehtunut puolen tosinaan kappaletta. Tätäkin kossaajia. No sitten myönnä kaikki nämä sarjat ei välttämättä ole niitä vuoden tärkeimpiä sarjoja. Seuraava on ihan koska mä itse tykkäsin. IS on, se on ihan kiva skifi-haaremisarja, missä on mekkoja ja se on ihan lyhyt, se osaa nauraa itselleen, se joka on itsensä hirveän vakavasti. Se ei ehkä mullista maailmaa, mutta se on ihan kivaa katsottavaa. Se on ihan hyvän mielen anime. Siinä on kivoja kuvuja.
nähtejä tyttöjä. No päähenkilöhän jo ihan idiootti koko aika. Mut nyt oli tämän taas esille, niin tää on esimerkkinä siitä, että onko iällä mitään väliä. Tuossa oli nyt näin nimenomaan tämmösiä teini-ikäisiä koulutyttöjä ja poikia. Päädetään siihen, että no, mut en mä ole itse ikäinen, en mä voi kossata niitä. Taas Anikista, liian vanha aloittamaan kossaamista ketju. Jos mä hankkaisin meemojen lisäämistä tähän luentoon, seuraavaksi tulisi se pitch please, koska niinku hei, 19, 24. Liian vanha. Niin, joo. Pidupea hei hyväksi. Tässä on niin kuin asia, että kenen on väliä, että jos se mielipide on tärkeä, niin. Että onko sillä omalla iällä, vahvon iällä, onko niillä oikeastaan tällainen. Tässä on iässä esimerkkinä se, että jos mä iässä löytän tulevissa kossaan, niin mä otan nyt sen isosiskotyypin sieltä, joka on lähempänä mun omaa ikää. Semmoinen, mistä löytyy vahvoa ihan näpsäkkä. Aivan sama se ulkona kohdalla. Tärkeintä on se, että sä itse tunnet olos hyväksi. Ja jos sä oot itse epävarma siitä, että sä oot liian vanha, niin no se näkyy. Jälleen kerran. Jos sä oot asiakasena ok, niin tuskin sä kovin moni muukaan elämää haittaa. No, uudilta ehkä uisee, mutta antaa sen nyt ihan uudista. Ei se, sitä mielipiteitä ylätä kuunnella. Tietysti no kaikki animaalit kun ei ole niitä teijejä. Että jos niinku se oma ikä, jos on vaikka nyt yli 19, voi ei, jos se niinku ahistaa, niin ratkaisu on jälleen katsotaan enemmän ja parempaa tai erilaista animea. Koska niitä myöskin vähän varttuneempia naisemia sahmoja löytyy, joilla on kivoja kuilijoita, niin ihan kiva koska. No ei kaikkea niitä välttämättä teinien vanhempia, vaan nämä oikeasti hyviä hommoja jopa. Eikä välttämättä pelkästään niitä iskiä ja äiskiä, jotka ei tee yhtään mitään. Siis ei kaikki iskiä ja äiskiä hommoja ole kyllä huolia. Niin, katsokaa edelleen enemmän anime. Tässä on tehty se, että osa ihmisistä on semmoisia, on uskottavampia. Kun on vaikka noissa 24, niin näyttää 12-vuotiailta. Tai sitten, no niin. Kun kaikki ei tarvitse tarvittaa sitä omasta tiedosta, sitä näyttää, että jos teet hyvän kuvun, vaikka se hahmo olisi 14, sä itse oot, vaikka heitetään päästä 26, niin jos teet sen kuvun hyvin, sä oot itse ihan ok, sä oot iäli, sä oot se, että sä voit ehkä muutama rippuun enemmän kuin sillä hahmolla, ja välttämättä teet ihan niin kuin täysin vasta, niin ei se taaskaan kenenkään muukaan elämää ja maailmaa kaada, että sä oot sen tehty, kun teet sen hyvin. Ja kun tässä nyt on edelleen kato enemmän animeja, just että jos te katsotte nuorille suunnattua sarjaa, niin sen päähenkilöt on todennäköisesti nuoria, jotka nämä katsojat voi sinne samaistua. Sieltä ette välttämättä löydä niitä mielenkiintoisia aikuisia hahmoja. Mutta jos te katsotte taas sarjoja, jotka olisi suunnattu, ehkä pikkasen eri kohdeyleisöiden tilanne on jo aivan toinen. No sitten esimerkiksi just siitä, että kun päähenkilöt ei välttämättä olekaan niitä ihanteineja. Eli Tigerin Bunny, joka on myös, jos tässä nyt oikein laski, niin nelisen viitisen hahmoa tästäkin näin tuossa jo monikäytävillä pyörimässä. Tämä ei ihan näin suosio sinällään yllättävä myös Japanin päässä. Supersankari Skifiä, mutta enemmän nyt älkää antako sen sanan hämärä, tämä on enemmän ehkä sitä henkilökemiaa ja hahmojen välistä vuorovaikutusta, mikä tässä on, ja mikä ehkä myös vetoaa tässä. Tämä on yllättäen taas niin kuin nuoren naisten suosikkisarja. Ja sitten käy se, että ne nuoret naiset cosplayaa keski-ikäisiä miehiä. Niin, tässä ikä nyt, onko se nytkään oikein? Näitähän on just huomattavasti harvemmin kuin siellä näitä tapauksia, että postataan vanhempaa. Yleensä se näyttää sen, että suositut sarjat on niitä, joissa on teinejä, joten suositut cosplayt on teinejä. Mutta sitten ne cosplayit saattaa olla pikkasen oman teinejänsä opittaneet. Mutta tässä on hienoja designeja, se on tosi kivoja tuloja. Myös lissejä. Tytöillekin löytyy vaikka mitä tässä osoittaa sinne. No sitten tulee aina mainitut labratakit.
ehkä oma heikot suosittiin koko vuodelta. Steinsgate, tarinallisesti ihana. Joku sanoisi, että on yliarvostettu sarja, mutta toisaalta niin voisi olla kaikkea sarja, joka on Madokakin yhä yliarvostettuja. Kaikki sarjat aina on se, joka on eri mieltä. Ihan puhetta. Spice-gate ei välttämättä uuden kohdalla ole mikään sellainen taaskaan maailmaa mullistava designinsa puolesta. Tässä ehkä se tarina on se pointti ja geelibanaani. Mutta tämä tarkoittaa myös hyvin erilaisia kuvoita. Sä katsot, jos tuolla löytyy Fairis, pääset hyvin perinteistä kuvoa. No, nämä on tehty, että täältä komitioita liittyy. Voitte bongata. Eli löytyy monenlaisia kukkua, ei välttämättä toisaalta tosiaan, jos otetaan taas cosplay-kisoja esimerkiksi, niin ei tässä nyt välttämättä semmoista kukkua löydy, joka kisan voittaa. Ehkä. No ehkä toi Felix saattaa syystyttää tuollaisena tuollaisena, joka tykkää. No sitten on yksi sarja, jonka mä tämän esittelyyn huolehtaisin, mä oon itse katsonut sitä vaan muutama jakso nyt ennen kuin toista sen hirveästi sana, mutta kun eräs jo vähän eläköitynyt cosplay-blogailijalla on erehtymätön taito arvata tulevaisuuden trendit sanoi, että unfollowed on kyllä hirmu iso hitti vielä jossain vaiheessa. On rikossarja, jossa on murhamysteeri ja se on muuta. Ja jos on sanoi, no, välttämättä kykyy, että onko se ihan niin hyvä antaa on muutamien etujen jaksojen perusteella, en tiedä. Tämä on kuitenkin sarja, joka katsoi hyvin yhdessä iltapäivässä. Mä oon 11 jaksoa. Siinä ei kauheasti omaa aikaansa siihen kuluta. Ja tässä on ihan tuo puhuja. Että sinällään kyllä Konamin mietteisiin yhdyn siihen, että tämä voi olla hyvin suosittu sarja tulevaisuudessa. Ja se viimeisenä kokonaisena sarjana mulla on esittelyvuorossa Pimmiruku. No tässä ehkä jotain kertoo se, että mulla ei ole tosiaan tästä sarjasta paljon muuta kuvausta, kuin se, että ohjaa ihan sama kuin Revolutionary Girl Utenassa, mikä ehkä siis kertoo jotain minusta tai tästä sarjasta. Ja tämä on siis Pukujen kuulisi tähän aivan paras sarja. Siis paras. Katsotaan, jos tekniset ongelmat eivät voi estää. Katsotaan. No estää. Katsotaan se sitten ihan videolle. Koska tässä pelkästään openingissa näkyy Pukuja ihan kaikille. Jos mä saan sen pyörittää Okei, tässä vielä uudestaan. Kyllä se Tässä vielä ilman musiikkia. Joo, saatte ilman musiikkia. Mä tykkään sitä openingia, kun puhutaan päälle. No niin, tässä saatte pintineen. Jos haluatte kossata pintineen, niin se onnistuu. Okei, söpöjä poikia koulupuvuissaan kaksin kappale. Voitte valita just ympärin perusteella kumpikin jostain enemmän. Söpö tyttö. Nätit hiukset, ihan kivaiset vaatteet. No niin, siinä on se jo ihan kisaa pukuaineesta. Epäilyttävää malleja. No edelleen söpö tyttö. No sit kohta tulee vähän silleen, anteeksi mitä? Hetkonen. Sille ei tarvitse olla housuja. Koulupukuja löytyy kanssa. No sitten ne päädeas muja aseen kanssa, aina plussaa. No vaikka asennus. Selkeästi röyhelöitä historiasta vähän semmoinen vanhempi naishenkilö, vakava vanhempi mieshenkilö, kaikkien. No hetkonen. Pinkki tuppe, valkoinen takki ja se oli mies. Mitä? No lisää pingviinejä. Siis tässä sarjassa on ihan kaikkea, että koska ja voi tästä niin kuin löytää aivan varmasti sen, että pingviinejäkin monen väkisiä. Voitte olla mustakin pingviinejä, jos te haluatte.
Entä jos mä haluan aloittaa jo omena? Omenakin niin onnistuu, kyllä se omena nyt tekee. Jos sä nyt panta sitä omenaa. Nyt spoilaan sarjana, myönnän kyllä, että omena, kun tässä sarjassa olisi aina tiikkiä, että sinä olen saanut sinun hyvää vetoa. Ylänä katsoneet, jos mä sanoin, että siinä on samaa fiilistä kuin Ylänässä. Se on semmoinen sarja, joka ei... Mitä? Pitäisikö sillä näkyä? Ei tarvitse näkyä. Se on vaan siinä tyhjää. Toivottavasti kohta ei. Ei sitten ole alkaa. Ei sentään. Tämän takia me halutaan 46 minuuttia ja varmaan jälkeen taistellaan tekniikan kanssa aina. Oikeena. Yes. Tämä koska vielä mä olen esiintynyt ja mä suosittelen. Tekniikan on siis... Taas me puhutaan, mikä oli viime vuoden paras sarja. Joku sanoi, että se oli ehdottoman Rokalin Steinsgate. Pingviinilukku on varmasti sarja, joka kestää useamman katsomiskerran ja joka vaatii useamman katsomiskerran, josta varmasti ihmettelin, jos kesällisuus kukaan ei sillä pidä 75 minuutin purkella, ja sieltä, mitä siinä oikeasti tapahtui, mitä se oikeasti tarkoitti. Se on hyvä sarja, katsokaa se. Mut sitten, ette keksi kossuttavaa. Nyt niin nopeilla tahdilla mä annan teille vinkkejä. Haluatko nähdä röyhtelemikkoja? No. Siellähän selkeästi on puiskasti. Tosi. Plus, että jos haluat polttaa pimppua röyhtelemällä kossua. Niin. Miten monen hankoon panna sitä sen tekemään? No, jos tahdot päästä sanoa, että ei mä oon mitään vampyyrä. Mä oon mannurumme. Koska itse ennen kuin olen sarjan kattoneen näin jonkun kossa, mä olin, että sä oot joku vampyyri, mä olin, tuli ähtö, en oo, kun mä oon demoni. Joku rajan syytöksiin. No, haluan kaistella konituulia ihan kunnolla. Ja teistä tämmönen erilaista maskeerasi, jos on oma minä ei ihan tohon yllä. No, idolin puolesta löytyy aivomaskeera minä. Päästele idoleita, oli teillä laulussa tai ei. No niin, no, please, helppoo. Tämä jaoshow numero putosesta niin on takuvarma, että joku siitä internetissä loukkaantuu, koska ei se ole homoa. Ei ne ole homoja siinä. No jos haluat ihailuttaa minua, niin kossa siitä iässä jotain. Siinä on niin hieno tarvan. No, tuommoisella voittaisi varmasti ollut kisaakin. Miten toteutat, kun on leijon ilmassa? No. Mulla on jo kuvat keskustelut, kun se jossain vaiheessa ja Desukonin lavalla vaireita. Se on vielä neuvottelun alaisuudessa. Jos halutaan tämän melko normaalilta, kuuluu pienen mieheltä. Tietysti Steinskeri. Pissit. Ja Rainbow. Siis ihan oikeesti. Pissi. Kossa ja tissejä. Kumpi panittaa enemmän sitä vasenta ja kumpi oikeaa. Tämän luennon poikki. Kattokaa enemmän animeen. Mitä sen toki meinaa? Kattokaa hyvää animeen. Kattokaa semmoista animea, joka joku suosittelee, että tämä sarja oli oikeasti hyvä. Te luette jostain blogista tai lehdestä siitä arvostella, se oli kiva ja hyvä ja se kehuttiin. Kattokaa semmoisia. Kattokaa huonoa anime. Teette niin kuin arvosta hyvää anime, jos te ette katso välillä jotain huonoa.
katsotaan ihan kiusaamaan joku anime, jota joku on haukkunut. Ihan vaan silleen, että toivottavasti itseasiassa jotain hyvää, jotain, että ehkä se olisi ihan katsomisen arvoinen. Tai jättäkää arvostelua kokonaan. Katsotaan joku anime ihan silleen, että se ei pitää yhtään mitään sille. Että jos mennään, se on vaan pyörimään. No katsotte, tykkäättekö siitä. Katsotaan animeen ilmestymistahdissa, nykyään kaikkina sen osa-alueisesti ihan laajuisesti kiinni on mahdollisuus kuntaan tai jälkeen. Tehkää sinne viikoittainen rituaali katsottajan sarjan itseksemme tai kaverin tai puolison kanssa samaa tahtia kun sarja ilmestyy. Tai no sitten päinvastoin, katsotaan se anime. Sarjata päivänä, joku sunnuntai aamuaan olette hyvää ruokaa ja istutte koneensa kelkkain ääneen ja käytte korkeintaan vessassa siinä välissä. No älkää tähän nyt paljon kauhean pitkiä sarjoja, koska mitä te näette, kun se on telkkari ääne. Joo, ei niitä parin sadan jakson sarjoja. Katsotaan animeen pukujen takia. Eli jos teillä on joku puku, yhtäkkiä, te googlatte jonkun vahvallisella kivan lukun, te näette kodissa jonkun kivan lukun, niin selvittäkää, mistä sarjasta se on. Katsokaa se sarja silleen, että tuo puku on kiva, mä haluan selvittää, onko tämä sarja yhtä kiva, olisiko tämä sellainen sarja, jota mä haluaisin pukuilla. Te huomaatte, että se vaikuttaa kyllä siihen teidän katsomuskokon kokemukseen, koska olisi tämmöinen positiivinen kuva siitä puvusta ja semmoinen alkuajatus, että tätä olisi ehkä ihan kiva kossata, niin te suhtaudutte sen sarjaan myös huomattavan positiivisemmin. Mutta katsotaan anime myös puvuista riippumatta. Eli itse huomaa sen monesti anime, kun tekee paljon pukuja, kun se cosplay on oikeasti niin kuin harrastuksista se numero ykkönen, niin kaikkia asioita katsoo sen cosplayin näkökannalta. Eikä telkkaria avata ilman tuleviin, että mitään tahansa tuossa olisi käytetty, mitenhän mä tuon toteuttaisin. Niin välillä olisi ihan hyvä nollata ne aivot. Ja oikeasti vaan katsoo animea ja sen animen itsensä takia miettimättä yhtään sitä, että toi olisi ihan sun näköinen ja hahmota, että tuosta me saataisiin tosi hyvä ryhmä tai tuolla esityksellä voitaisiin jonkun kisan. Ihan vaan katsoa animea ja kerro siitä. Koska anime on oikeasti hyvä, niin se kannattaa katsoa. Näin. Nyt ennen kuin poistutte, niin kommentit ja kysymykset tässä vaiheessa. Meillä on ihan ruhtina 10 minuuttia varattua aikaa, niin toisaalta. Mä otan myös ne kommentit, palautteet, kysymykset ja keskustelun mun blogiin, koska mun on ilmeisesti pakko siellä kirjoittaa animesta myöskin. Siellä on ensimmäinen. Hyvin neuvoja over-armoreiden tekeminen. Power-armoreiden tekemiseen täytyy ohjata armor-jutut, niin mä kääntysin Delfin puoleen niissä. Se ei tuolla taas ilman maitaa hiittää, niin ponialueita. Siitä kannattaa pysäyttää Gilgamesh-bossissaan ja pysäyttää, miten hän ja toteuttaisi. On ehkä armor-asiantuntija Suomessa. Onko muita ahdistuksen aiheita? Jos ei, kiitos ja hyvää.